Oot se Dessu tulos tänne? Joo, sinne Jigsoniin päin. Mä lähdin. Joo. Tulee. Ihan oikeesti. 30. Ja tähän näin mä käyn hakee. Me paikataan nopeeta. Linkki tulee platsaa nyt. Meillä loppuu bensa ihan just. Жатва 01. Всем позывным. Установлена ретрансляционная башня на базе Циксон. Конец связи. Dessu, venätäänkö me sua vielä? Oot sä kaukana? Omi platsas. Tulee jepin. Jes. Täällä on tällä rannan puolella. Mäkin tulossa F-yltä. Vedetään tästä seuraavasta basuriton. Ei mene läpi. Selvä. Ootteks työ missään ilma-ajoneuvoa? Sammeli. Joo, mä oon ottaa Sammeli. Joo, lähdet platsamaan päin autotietä, niin me ollaan tässä. Joo. Pitäis saada valtaus käyntiin, että päästään purkaan tuon radiopoistosta. Joo, mä kierrän tältä rannan puolelta reikää ajasta. Jää Juuso tähän, on valmiin purkaan, mä lähden tonne lähemmäs telttaan. Saadaan valtaus käyntiin. Mennään sekrettiin. Nyt suoraan vaan vielä. Jes, hyvä. Keitä täällä platsmassa on? Жатва 01. Kommet ainakin 4. Jes, mekin ollaan täällä. Minä on silläkin porukalla. Joo, 2 on täällä Field Hospitalia ja sitten tän radion luona. Radio purettu, nyt vihollinen ei pääse spavnaa enää. Jes, hyvä. Жатва 01. Всем позывным. No niin. Основные цели захвачены. Конец связи. Koittakaa rakentaa sinne teltalle, että onko täällä vihollisia lähistöllä. Hyvin kuuluu. Pultsari, sori hei. Tää oli... Kopteri. Ai vittu! Ei ne varmaan olettanut niinku. Koko vastustajan tiimi oottamassa täällä RPGn kanssa.